päivän toinen rauta mäyriä. Just. Mikäs meillä oli tää petsi? Ei meillä ole petsiä varsinaisesti, mutta meillä on brainburnerseja täällä mukana. Se joutuu käyttää suppona. Joo, jos heittää pokiin. Ei saa. Ai pukista aina syö tommos. Niin. Asia kun. Pirkkaa. Ei pirkkaa. Onneksi oli yksi onnistunut heitto edes. Pirkku. Pirkkuli. Pirkkuli. Vuorossa väylä 2. Semmosen hitusen ahtaan näköinen tuommoinen väli tuolla. Sä puhuit jostain hyvän mielen radasta. On tää kyllä silleen niinku... Väyläpituuksilla. On. Hyvä. Ei hyvä. No mikä, kippo. Hyi. Metri yli. Nipsus. Väylä 3. 73 metriä. Par 3. Suoran livakka. Oh. Aika kaponen kyllä. No on tuo levempi kuin tuo äsken. Älä. Väylä. No. No minäkin ulkoa. Minä menen läpi. Oli se parempi. Tiedätkö mitä? No. No näytti niinku siis petsi, niin häviäjä joutuu syömään kourallisen kialoja. No ei. No minä ensimmäisenä tuli niin minä ajattelin, että kourallisen kiviä, mutta onneksi ei nyt kiviä kuitenkaan. Ei, sattuu hampaita. Pitkän livakka. Pitkä oli. Huhhuh. Ois voin, mut kun ei men. Tuo on semmoista tofimiehen juusta. Niin on. Tuli tämmönen hienousväylä. 75 metriä ja par 3. Jyrkästi oikealle ja on OP:ta ja dropparia ja mandoja. Oliko se nollipekka? On. Oikein. Tuo taka-autti. Aha. Joo, meipäs sinä heittämään ensin. Minä kahon tässä vähän, että mihin se meni. Katon vaan. Se oli hyvä. Täällä on kyllä jotain pikkusia lintusia, jotka puree. Joo. Tai se on keijui. Tai kyllä täällä Lempäälän metsät, kun möyrii tämmöset maastoväriset vaatteet, niin
Voit olla haulikosta tai kivää. Ne luulee mua mursuksi. Taitaa Jesse päästä namin makuun. Vitsi. No ei, kyllä näpistet siitä siis. Mä luotas. Ei me. Nami. Nami. Tasoihin. Joo vain. Melkein pitäisi antaa 2 namia tuosta hyvästä. No on vähän inha paikka, hei. Vitosen poltto. Ui. Ei tässä ainakaan vielä. Oho. Kyllä näin nyt on pikku. Ei tää mitään verrattuna Tepon lapsuuden herkkuun, mutta... Ei varmaan. Sitten meillä on hieno OP-saari tuolla. Onko mukaan noin paha? Nyt alkaa grillaa. Onko lajassa kaikki kunnossa? Hyvä. Etana lentää varmaan kyllä kohta. Toivottavasti ei pomppinut alle. Palovamma tulee vittu käteen sun pohjalla. Vittu, jos heitit mehään läpi sisälle, niin voit haistaa paska. Tää. Eli joo, niin onkin joo. Eli tää on tämmönen niinku... Ihanaa. Ehanata. Pistit pitkin. Miten sulla menee sen naminkaan? Miten sulla menee sen naminkaan? Tää on nyt oikein herkullinen. Oikein herkullinen. Korostan sitä kullista. Ykköseen. Kakkoseen. Jäkkäsi. Säkin saat. Kakkosen. Säkin saat kakkosen. Niin. Mäyriä väylä 7. 78. Tää on oikein mukavan näköinen pää. Oh. Varsinkin kun sun kopahtaa tohon toiseen kuuseen. Eikö siis ekaa kuuseen? Toi eka oli, noi ekat on mäntyjä. No ei vaan, hyvin menee. No suussa maistuu jo mansikkainen nami. Nam. Sä heitit tahalleen, sä halusit, että sulla on vaan makian nälkä. Ei oo aamusen jälkeen, ei oo makia. Ai niin totta. Mut mitä tekee teräsaa? Ei pullun karvanen. Nenä, pienkarva nenä. Tää on kyllä muutenkin sille ihan kiva paikka varmaan ulkoilla tää.
Voisi tuoda perheen tänne näin ja jättää sen tänne noin. Oh. Hei, mitä kielenkäyttöä? Turpa kiinni. Jahanko mä olisin jossain viidakassa? Oi! Vasta väylä. No ei, mähäl. Se on parru heitto tästä. Ei vitsi, oli lähellä. En tiedä, mutta sinäkin halusit namiin. Häh? Sinäkin halusit namiin. Joo, mä otan tuohon. +1. +1. Nyt mä löysin sun kodin. Ai ton luola. Siellä voidaan perheen kanssa asustaa siinä. Niin. 1-0. Suoraan 51 metriä. Ja siis on kyllä niin kisakireä aukko, että mä näytän eka. Ui. Sulla oli tupla. Niin oli sullakin. Oliko? Oli. Ei vitsi, niin oliko. No anna mä sekoilen. Nice. Se on aina tuo toinen. Aina. Aivan. Aina. Hei, unohdettiin ottaa namit. No, otetaan tossa näin. Ellei välttämättä nyt halua. No otin sama. Hyvin otettu. Mulla on terveellistä elämäntapa. Niin, vissi. Sinä ja sinun terveelliset elämäntavat tiedät. No niin, hei. Thanks. Thanks. Tattista. Mun seisokki on nähty jo. On seisokki. Ui. Hei joo, voidaan vältää. Aivan. Aika seksi. Oli aika seksi kyllä. Nice. Jäbä tykkää nyt alkoi oikein herkuttele. Tiedätkö Janne mitä? No. Tuolla tirpalla ei oo ollut vatupassia, joka ton on rakentanut. Jumalauta. Rolling. Hui. 2-2. Mitä? 3-2. Menit johtoon. Mulla on 2. Niin menit johtoon. Onko sulla 3?